Ajattelin käydä kameran kanssa tuolla postilaatikolla, mikä on vähän matkan päässä, mutta siellä nyt näyttää satavan niin kaatamalla, että minäpä otan tuosta sähköskuutin ja hilpasen pikaisesti sillä ilman kameraa, joten jääkää te odottelemaan. Niin mä käyn postilaatikolla, koska sinne on tullut yksi erittäin tärkeä opaskirjanen mulle, niin mäpä näytän mikä. Se on karavaanareille erittäin hyvä. No niin, postilaatikolla käyty sähköskuutilla, jossa ei ole takalokaria, niin housut oli aivan kurassa. Mutta tässä on nyt kirja, mikä jokaisen ulkomailla karavaanailevan tai retkeilevän, autoilevan henkilön olisi hyvä ostaa. Ei ole hinnalla pilattu. Näytetäänpäs. Mä ostin tän torista 10. No, ei kirjaa nyt olisi ehkä tarvinnut näin hyvin pakata. Autoillen Euroopassa, eli Autoliiton Autoillen Euroopassa matkaopas. 51. painos, mun mielestä tää on uusin painos. Matkalle valmistautuminen, tietopaketti 26 maasta, liikennemääräykset ja säännöt, tiemaksut ja ympäristövyöhykkeet. Sitten tässä on sähköautolla Euroopassa osio, mielenkiintoisia reittivaihtoehtoja ja liikkeellä matkailuautolla tai vaunulla. Uudet ja päivitetyt tiedot Euroopan 26 maan määräyksistä, ympäristövyöhykkeistä, sakoista ja tiemaksuista. Jos sä mietit, että tarviiko maksaa tietulleja ja missä maassa tarvii vinjettiä, tietulleja, jne, niin tästä ne löytyy. Tää on niinku jokaiselle maalle on oma osio täällä aina, ja tässä on esimerkiksi Alankomaat. Täällä on ajoneuvon tilapäinen maahantuonti, rajanylityspaikat, sitten vaadittavat maahantuloasiapaperit ja varusteet. Maahantulleiden matkailijoiden tulee rekisteröityä poliisiasemalle 24 tunnin kuluessa maahantulosta. Yleensä hotellit tai muut majoituksen tarjoajat hoitavat ulkomaalaisten rekisteröinnin. Sitten automatkailijan varusteet ja laitteet. Ensiapulaukku, ei pakollinen. Palosammutin, ei pakollinen. Heijastinliivi, ei pakollinen. Varoituskolmio ja hätävilkut. Varoituskolmio ei ole pakollinen varuste, mutta mikäli tällaista. Sitten lasten turvaistuimista, nopeusvalvontakamera, varoittimet, koelautakamerat. ADAKin mukaan koelautakameraa saa käyttää vain yksityisiin tarkoituksiin. Hollannissa, Alankomaissa. Sitten on hätänumerot jokaiseen maahan. Teiden kunto, toisen omistaman ajoneuvon maahantuonti ja käyttö. Nastarenkaat, promillerajat, polkupyörien kuljetukset. Sitten on liikennerangaistukset ylinopeudesta 5 kilometriä, 10 kilometriä tunnissa, 20 kilometriä tunnissa ja näin poispäin. Matkailuautot, vaunut ja leirintä. Maassa ei saa leiriytyä, yöpyä vapaasti, eli esimerkiksi yöpyminen tien varrella tai pysäköintialueilla on kielletty Alankomaissa. Siitä on sitten ihan pitempikin osio tossa. Belgia, täällä on siis kaikki. Kroatia. Ja noi tietullit on just meikäläiselle. Tietullit ja vinjetit on se tärkein asia mulle, mitkä mä tsekkailen sit matkan aikana täältä, että vaikka Puola, kun on yli 3500 kilonen. Yleensä se raja menee siinä 3,5 tonnissa. Se muuttuu se käytäntö jotenkin yleensä ehkä, ja riippuen maasta. Mutta tämmöstä ehdottomasti kannattaa ostaa. Pakko muuten tähän väliin sanoa yksi asia tuosta Autoillen Euroopasta oppaasta. Mulla on ollut joku 7 vuotta sitten silloinen uusin painos. Ja siinä oli, kuten tässä kannessa luvataan, mielenkiintoisia reittivaihtoehtoja.
niin mä en ainakaan löytänyt tästä nyt minkäänlaisia reittivaihtoehtoja, kuten siinä edellisessä, mikä mulla on ollut joku 8-7 vuotta sitten, niin siinä oli reittivaihtoehtoja, kauniita reittejä jokaiseen maahan, mutta mä en nyt tosta löytänyt. Mä yritin selailla kirjan alun ja lopun ja sieltä joka maan kohdalta en mä löytänyt niitä reittivaihtoja mistään. Ja toinen asia, että mulle tärkeät Romania ja Bulgaria puuttuu kokonaan tosta kirjasta. Mä en tiedä minkä takia ne ei ole sitä Romania eikä Bulgaria tohon sisällyttänyt. EU-maita kuitenkin. Kreikka siinä kyllä on, että tälleen, että se kannattaa ottaa huomioon. Nyt lähdettiin ostamaan vesivaneria. Se on tilattu, leikattu. Mä ostan siis valmiiksi leikatun vesivanerin mittojen mukaan. Se on nyt 21 milliä paksua filmivaneria, 222 senttiä leveä ja 145 senttiä korkea. Toivotaan, ettei siitä tule liian painava. Mä tos mietin, että paljonkohan sellainen pala vesivaneriin painaa, että se jaksaa sitten käsipeleen nostaa ylös, kun siitä tulee siis se perälauta. Mä otan sen sähkötoimisen perälaudan pois ja vaihan tällaisen ihan manuaalisen käsikäyttöisen vesivaneri perälaudan siihen, niin mitä vähemmän hajoavia osia ja kuluvia osia, sitä parempi. Ja toi perälauta, mikä mulla on, niin se on sähköt on vähän reistaillut siinä. Sen verran reistaillut, että on aiheuttanut pientä epäluottamusta sitä kohtaa. Ja sitten myöskin niin siinä on noin hydrauliletkut on siinä kunnossa, ne on ihan vaihtoa vaille. Ne pitäisi uusia. Sekä siinä on ainakin yksi sylinteri on huonossa kunnossa. Se kävi jo vuosi sitten huollossa, 300 € maksoi se huolto. Ja siellä sitten sanovat, että se on aika tiensä päässä se yksi sylinteri, joten siinä tulisi aika paljon huollettavaa. Aika kalliiksi tulisi, jos mä nyt alkaisin vielä sitä huoltamaan. Toki se olisi sitten kunnossa ja toimiva, kun sen hyvin huoltaa ja maksaa hirveän rahan siitä. Tässä kohtaa mä en laita siihen perälautaan enää rahaa, vaan mä laitan siihen vesivanerin käsikäyttöisen systeemin sitten. Ja kyllähän se keveneekin aika paljon, kun sieltä saa ne sylinterit ja sen painavan perälaudan pois. Et sekin on ihan hyvä juttu. Lähdettiin nyt aika kaukaa, että haetaan 150 kilometriä suuntaansa hakemaan vesivaneriin, mutta minkäs teet? Ja täällä elokuun 1. päivä, 14 astetta ja vesisadetta. Ai että kun on se tää Suomen kesä. On se kyllä niin mahtava. Ai että. Nyt tulee Hungry Camperin ruokavinkki. Otat pikkupalan grillikylkeen. Sitten otat tällaisen garlic flatbreadin. K-kaupoista saa. Eli valkosipuli pesto läpyskä. Laitat sen tonne valkosipuli läpyskän väliin. Taitat sen ja sitten
Terveisiä vaan Lärviselle. No niin, se on turvallisesti, lakisääteisesti asennettu. Se ei siitä mihinkään lähe. Tässä on nyt tää sileä puoli, siinä lukee Visa Trans X. Eli jotain transupuutahan se on sitten. Joku maalihan siihen pitää vetää pinnalle tai jotain tehdä tolle, että saa ton tekstin tosta helvettiä. Ainakin mä laitan siihen, tää päällystetään tolla naamiointiverkolla. Että sitä siihen tulee. Pikkusen pitää hioa ja varmaan telalla vetelee jotain mattamaalia siihen pintaan. Katsotaan nyt. Mut jotain. Ja naamiointiverkko sitten lopuksi. Se on siinä. Nyt lähdetään takaisin kotiin päin. Kyllähän toi painaa 21 millinen vesivaneri, ton kokonen. Mutta sitähän ei nosteta koko painoa, vaan se on saranoilla toisesta päästä, että sinänsä kyllä mä luulen, että sen jaksaa siitä käsineen nostaa, ettei tarvitse mitään vaijeriviritystä tehdä. Kyllähän siihen saisi jonkun pienen sähkövinssin, sais siihen terassin reunaan, siihen metallikehikkoon, siihen sais kyllä poltattua jonkun sähkövinssin. Et ei se nyt siitä oo kiinni, mutta... Ja sit sais ihan sellaisen käsin vedettävän vaijeri, semmosen systeemin, että jos se nyt on liian painava. Katsotaan nyt. Kyllä mehän ei irroteta sitä takalaitaa niin kuin ensin, vaan ensin me asennetaan toi noin siihen. Ja me pidetään, kato se takalaita toimii vähän niin kuin tukena ja sellaisena työpöytänä siinä. Ja sitä pystyy sitten sitä korkeutta säätää, sitä takalaidan korkeutta siinä, mihin ton vanerin saa sitten makaamaan. Siinä on helppo asennella sitä. Niin se asennetaan ensin toi vesivaneri ja saranat sinne, niin sitä pystyy siinä kokeilemaan, että jos se siinä vaiheessa niin kuin näyttää siltä, että se on ihan toivottoman painava tai vaikea jotenkin käyttää tuota käsikäyttöistä takalaitaa, niin sen voi sitten vielä siinä vaiheessa purkaa ennen kuin on siitä sähköistä takalaitaa irrotettu vielä, että siinä mielessä ei tässä niinku mitään peruuttamatonta tässä ei vielä tapahdu, että sit vasta kun se on irrotettu kokonaan, niin sitten se on beyond no turning back point, vai mitä se meni? Että sillä lailla niin joo. Nyt mun pitää katsoa lyhin reitti kotia. Meillä on 150 kilsaa tästä. Onko se toi sama reitti mitä me tultiinkin? Kyllähän se varmaan on, mutta pitää nyt vielä. On se joo. On se joo. Tosiaan täällä Kotkassa kymenvaneri.fi
Se on sama firma kuin kymenmetallituote.fi. Niin siellä myydään kakkoslaadun vanereita. Toikin on kakkoslaadun vaneri, mutta ei siinä ole mitään vikaa. Toi pala oli 115 € leikattuna. Mä kattelin esimerkiksi Heinolan vanerikauppa, niin sama pala olisi ollut 177 €. Toki tästä tulee ajoa, että pensoihin menee, mutta tää on tällainen päiväretki meillä, että näin. Tää tulee silti halvemmaksi. No niin. Puuilosta haettu saranat ja pultit. Sinne tulee 1,5 kiloa pultteja ja muttereita ja prikkoja. M8 pulteilla, 40 millisillä pulteilla. Sen pitäisi riittää, kun levy on 21 milliä. Ja sitten näitä 20-senttisiä T-saranoita 599 kappale. Nämä on suurimmat, mitä tuosta puuilosta löytyi, niin 4 tällaista M8. Tähän ei mennyt tähän meni M8, joo. Siitä läpi pultit, prikat sinne molemmille puolille. Siinä varmaan joku peltilevykin olisi kyllä hyvä vahvikkeeksi. Mä luulen, että noilla se pysyy. Ja sitten tuolta kirppikseltä itse asiassa löysin tällaiset, niin otin 2 € kappale. Varmaan maksoin ylihintaa, en tiedä. Ruostumaton terästä. Niin tällaiset, nämä on 2 pultilla tulee kiinni. Tähän meni M6. Mä mietin, että olisiko se pitänyt olla sellainen leveäkantaisempi, mihin menee 4 pulttia, mutta mä nyt ostin 4 kappaletta näitä. Tää tulee siis sille ketjulle, mikä pitää sen vaakatasossa sitten, se stoppariketjut, mitkä tulee kulmasta kulmaan. Tai mihinkä kohtaa mä nyt ne laitan. Ja sitten ketju tulee sitten tällaisella mikä tää nyt oli Näin. Ketju sinne. Noin. Sitten ketju lähtee tosta. Ja näin. Niin tämmöiset systeemit on ostettu nytten, niin mä luulen, että tää on nyt ihan toimiva systeemi, mä luulen. Näin. Laitoin tän näin. Kato. Tällä oli. Ei vittu. Ei se mullakaan aina kyllä leikkaa. En ole niin sanotusti penaalin terävin kynä. Mutta jotain se piirtää silti. Jotain sitä on aina piirrelty, vaikkei penaalin terävin kynä olekaan. Että sillä mentaliteetillä. Ketjua mä nyt en vielä ostanut. Mä en tiedä kuinka paljon mun pitää sitä ostaa. Niin mä en nyt ostanut vielä. Kynsi lakkaamasta. Siis mun pitää kyllä lakata kynnet ennen kuin mä voin ajaa. No niin, sitä ollaan 150 € köyhempiä. Ei oo elämä halpaa. Mutta se on mahtavaa.